Tää on meidän nyt niinku eka video. Meidän uudella kanavalla. Joo. Ja sitten me kummankin kuvataan tässä, että tulee kummankin kuvakulmasta jotakin edes. Joo, sitten te näette niinku nämä molemmat. Tästä tulee varmaan joku semmonen... Ei. Tässä toisessa videossa tulee varmaan, että niinku siinä videossa näkee, että mikä on kuvakulma, mikä kumman niinku, siinä näkyy toisen nimi. Ja mä oon Everman ja toi on Creeper. 1, 3, 2. 1, 3, 2. Jos mulla täällä taustalla kuuluu jotain muuta ylimääräistä, niin koska mulla on TV päällä ja... Wow. Nyt tuli pahat tulla. Ei hitto, mä yritin triksata. Tää on vaan huono, kun mä pidän tätä ikkunassa tätä mun CS, koska Bandicam ei pysty kuvata niinku koko ruutua. Se pitää vaan editoida sille, tai no ei editoida, vaan laittaa sille jännästi. Mä kuvaan koko ruudulla. Mitä? Mä ajattelin, että mäkin voisin kuvata samalla tavalla kuin sinä. Koska mä näkisin kuvan, ei tarvi tehdä samalla tavalla mitä äsken. Sä saat mulle opettaa aika paljon näistä. Sun pitää opettaa mut editoimaan, koska mä en osaa. Ei. Häh? Oh yeah! Oliks toi niinku sun reaktio siihen? No, tiedätkö mitä? No. Mä tein just 360 trickshotin. Oh! Muuten hyvä. Mihinkä sä luulit, että mä reaktioin? Ja siihen, että niin, kun mä sanoin, että Tuo satanan M. editoimaan. Mä sä reagoit siihen. Lol. No. Multa ainakin tuutte kuulemaan sitten Minecraftia. Sama Jos ei tuolta toiselta. Kyllä se voi kutsua nimelläkin. No Creeper. Jaksaako koko ajan sanoa Creeper? Jaksaa. No, jaksaako koko ajan sanoa Everman? Se on niinku sama asia niinku. Oho, lag, lol. Trickshot. Nyt mä en saa kuolla. Tosi monta eri peliä tulee näkymään sitä, koska mulla on tosi monta eri peliä Steamissa ostettu. Joo, kyllä. Ostettu ja varattu. Kuten. Tosin me kuvataan Bandicamilla aluksi, mutta tää on nyt niinku eka CSS-video ja silti eka video. Tää saattaa nyt vielä lagia vähän paljon, mutta mä hoidan. Sanokaa sitten se, jos teitä haittaa se lagi, niin sitten sanokaa ihmeessä, niin mä yritän vähentää sitä mahdollisimman paljon. Ja jos se haittaa tosi paljon, niin yritetään kyllä ostaa uusia koneita. Mä ainakin yritän. Tosiaan seuraava video mä teen silleesti, että mä teen sen ruudussa. Koska mä näin paljon, mä oon kuvannut, ettei käy niinku meidän ekalle videolle, että mä kuvasin yli ja sitten mä en viittinyt ladata sitä. Huomenna tulee... Mä viittisin sille ladata sen, koska se ei mennyt mitenkään pieleen. Huomenna tulee sitten uutta matskua heti. Ei välttämättä heti. Vois tehdä ehkä tänäänkin uutta matskua. Kyllä vois, koska... Tehdään vaan. Ellei mun pidä mennä nukkumaan. Mä en edes oo kattonut kelloa. Ei saakeli, tässä on vaikea selvitä. Taasko sä oot vaihtanut sun nimeä? Mitä? Taasko sä oot vaihtanut sun nimeä? Ui. No. Sun nimi on nykyään, niin et oo vaihtanut. No,
Tässä pelissä näytti, että sun nimi on Creepy Snip. Niin, se on mun kläni. No, Really? This motherfucker. Oikeesti. Mihin sä delaisit? Itsari. Kuvataanko tänään jotain mineä tai jotain muuta? Kuvataan minä. Joo. Muistakaa, että oli vaan tällainen aloitusvideo. Tää loppuu nyt. Ihan justiin Mulla ei vielä lopu. Jos se käy sinulle. Everman. No joo. Suis morosti tältä kertaa ja nähdään sitten seuraavalla kerralla. Se tulee varmaan seuraavaksi minä, mutta joo, se olisi moro. Sama täällä.